No kyllä mä sen tiesin jo alun perin, että Tanska on paskamaa. He kuvittelevat osaavansa jotain, vaikka he ovat täysiä paskoja. Eivät tiedä elokuvasta mitään. Parhaat elokuvat tehdään nykyään muuten Suomessa, ja Ruotsissa on sitten Bergman tietysti. Löytyykö täältä edes taksia? No siellä on. Tule nyt tänne sieltä, kuule äijä. Ja vittu, kyllä riittää yksi matkalaukku. No niin, tack ska du ha. Jumalauta, mikä kaljupää. Ruma mies ja lihava saatana. Nu ska du åka till hotell. Tack ska du ha. Hintti. No niin, ollaanko me perillä? Nu ska du åka åt helvete. Mä en halua koskaan enää nähdä sua. Kaljupää läski. Painu helvettiin nyt siitä. Ainoa mitä tässä maassa voi tehdä on nussia, saatana. Oikeastaan mä en tarvitse mitään muuta kuin yhden huoran ja sen jälkeen mä lähden helvettiin täältä. Mikä se vitun numero oli? 1 ja 3, jotain sellaista. No hei, jag vill knulla en kvinna. Har ni kvinna? Ja, jaså. Mitä minä ottaisin myös? Хорошо. Vill du ha pengar eller vill du knulla? Du vill ha pengar. Vittu mikä hinti. Minä olisin antanut perhettä, mutta haluan rahaa. Hyi saatana mikä. Kuule, sähän olet ruma. Mutta se mitä mä halusin, että sä olet nuori ja sulla on, tiedätkö, sellaista bojoing-läskiä, kun työntää sormen lanteeseen, niin sen pitää sieltä kimmota kanssa. Minä ei ymmärrä. Eikä jäädä kuin vanhan naisen jumalauta sellaiseen ihraan, joka ei enää jousta. Se on turhaa. No kyllä siinä on rahaa. Minä olen tehnyt elokuvia. Siitä minä saan rahaa. Te olette taiteilija. Ei sun tehtävä ole kysyä turhia. Minä haluan sulta tämä paita. Mikä helvetin lastentarhan opettaja sä oikein olet? Pitää riisuutuakaan pikkupoika vittu. Ja miksi sulla on vaatteet kun Neuvostoliitossa on? Minä olen Neuvostoliitto, Soviet Union. Sä haiset ydinjätteelle. Tarkemmin Viru tartuu. Me aiko itsenäistyä. Teidän ei kannata itsenäistyä. Se riittää, että minä olen itsenäinen. Ja sinä teet mitä minä sanon. Katso nyt sitä minun mulkkua. Onpa se. Älä runkata. Perestroikas. No niin, näetkö? Kyllä se nousee. Mitä tupakkaa sä poltat? Voi jumalauta, kun haisee pahalle. Marlboro, venäläinen Marlboro. No sen minä kyllä arvasin. Ja nyt ne jumalauta Neuvostoliitto-farkut pois. Kuvitteletko, että sä olet uskottava länsimaalainen, kun sulla on tollaset farkut? Ja miten sulla voi riippua rinnat, vaikka sä olet vasta 20, oletko sä käyttänyt piriä? No mitä muutakaan? No kuule, kun mä kerron tästä kavereille jumalauta Svenska Klubbenilla, että mä nussin neuvostoliittolaista pirihuoraa Tanskassa. Tässä on kuule, tämä on liennytystä kuule. Oikeinko Svenska Klubben kuulostaa hieno. Älä sä puutu kuule mun asioihin. Keskity sä siihen pilluusi. Ja voi jumalauta, mikä pillukarvat, mä halusin karvasta pillua. Minä kyllä ajoin tänä aamulla, mutta kun kasvaa... Etkä ajanut. Sinulla ei kasva, saatana, sä olet saastunut. Mä halveksun sua, mutta mä oon nussia sua siitä huolimatta. Se on kohteliaisuus. Kuule, mitä deodoranttia sä käytät? Onko tämä jotain niiden, tiedätkö, neuvostoliittolaisten rakettien polttoainejäämiä, mitä sä olet työntänyt kainaloosi? Minä on virolainen Rexona. Toihan on ihan mekaanista. Etkö sä tiedä, mitä on taidokas ele ja liike? Sinä olet mekaaninen. Ja nyt kuule läski. Mä haluun sitä virtsaa. Se on sitä naiselta, mitä se on hyvä. Se tulee, virtsa tulee. Haluatko sinä haistaa minun virtsa? En halua. Tuolla sen läskipillun kustaen haistele. Latkaa sitä, katso kun minä pissaan. No ei jumalauta, sullahan on ujopissa. Tuleeko sieltä mitään? Minä oon ottanut nippale pirpille. Muutama tippa, hyi helvetti. Sä et ole kuule mikään työn sankari, sä olet likainen huora. Pirihuora. No niin. Mä saan kyrvän nousemaan, kun on tollanen nainen. Ei tästä tule mitään. Mitenkään, kun on noin iso kulli. Ja nyt alat hommiin siitä. Ainoa hyvä puoli sussa on toi mojoin läski. Ja sitten se, että sä pikkusen karvasempi olet sieltä ihan intiimipaikkojen kohdalta. Minä ei ymmärrä, mitä sinne puhuu. Kuule, haista vittu. Niin mahdu perseeseen, laita sinne alempi reikä, alempi reikä. Alempi, Ystävi Mörjä vittu. Sä et koskaan pääsis mun leffaan, jumalauta. Siinä on kuule nuoria naisia, jota mä panen itse. Lenin,
Gorbatsov, Jeltsin. Ymmärrätkö sä mitään muuta kuin politiikkaa? Mikä on politiikka? Kuule, ole hiljaa. Katso, miten noi sun tissitkin heiluu. Ne ei kunnioita muuta kuin gravitaatiota. Miestä ne eivät kunnioita. Sellaiset tissit, jotka kunnioittaa miestä, he sulavat hänen kädessään. Järkkä. Vittu, tästä lähemmä panen vaan neekereitä. Niissä on viidakon tuoksu. Mä olen ollut, kuule, ja sanonko mä vaimolle, että kuule mä nustin sikaa. Älä pyöritä päätäsi. Mä olin Afrikassa siellä ja mä kysyin yhdeltä antropologilta, että oletko sä nussinut neekeriä, koska se on parasta kulttuurien tuntemusta. Sussa haisee vaan saatana Itäblokin paskanen ja likainen harmaa tehtaan piippu. Ei sussa mitään kulttuuria ole. Miten sä käsittelet sitä mun munaa? Hyvä käsittely, hyvä täysikäs. Haluatko sinä onnellinen loppu? Ole hiljaa. Yritä edes antaa sellainen mielikuva, että sinä olet nainen. Et sinä olet mikään venäläinen traktori, tai ehkä sinä oletkin. Ihaile sitä mun kyrpää. No niin, oli muuten paskin orgasmi, mitä mä oon koskaan saanut. Ja nyt kun sä olet nuollut nois spermat, niin sä lähdet helvettiin täältä. Das wieder nie. Suu kiinni. Rukiveä ruski soldaat. Jonka vastenmielinen lihava nainen. Vodka. Minulla on vodka. Älä yritä, kuule. Vastenmielisen näköistä.